Aloitellaan ja ihan nopeasti käydään tuossa meidän introt taas jälleen kerran läpi. Ehkä te ette ole kaikki meitä vielä nähneet. Lupaan olla tosissaan vierimättä lattialla tämän session aikana, mitä taisi eilen vahingossa tulla tehtyä. Ihan selvinpäin muuten. Vielä ennen sitä iltaohjelmaa ilman juomisen aloittamista. Mutta mennään asioiden kanssa eteenpäin ja aloitellaan esittelyillä. Joo, mä oon Jaakko Nikko, senior-konsultti Microsoftin konsultointiyksiköstä ja olen tehnyt SharePointia useamman vuoden. Joo, ja mun nimi on Vesa Juvonen ja olen Principal Consultti-tittelillä Microsoft konsultointiyksiköstä ja olen tehnyt SharePointia myös suhteellisen monta vuotta. Microsoftilla 7 vuotta ja me tehdään periaatteessa 24/7 teknisiä asioita. Välillä aina helutellaan vähän käsiä ja juostaan flappitaulullakin, mutta pyritään pitämään ne kädet likasena niin sanotusti myös. Mutta ja tosissaan tullaan tuolta Microsoftin Services-yksiköstä. Microsoft Services-yksikkö on olemassa sen takia, että me halutaan Microsoftina varmistaa, että käyttöönotot ja tuotteiden osaaminen on kunnossa kentällä, eli mielellään ollaan auttamassa asiakkaita ja partnereita sitten teknisessä näkökulmassa. Microsoft Services-yksikkö on se sama Microsoft, mikä on sen tuotteenkin tehnyt, eli meillä on sitten aika hyvät yhteydet sinne muuallekin. Mutta mennään itse agendalle, eli se ehkä niistä myyntipuheista ja mennään itse asiaan. Ja mistä me meinataan tänään puhua? Hybridiarkkitehtuurit, kuten Habba meille mukavasti aiheen laittoi. Me puhutaan tänään siitä, että kun me suunnitellaan, jos me mietitään matkaa pilveen, niin minkälaisia arkkitehtuurivalintoja meidän pitää tässä vaiheessa asiaa tehdä, jos mietitään niitä eri skenaarioita, mitä meillä on olemassa tällä hetkellä. Käydään läpi sitä, että mitä me voidaan tehdä Office 365, mitä me voidaan tehdä on-premisessa, mitkä ne erot on, mitkä on ne toiminnallisuudet, mitä me voidaan hyödyntää jo nyt, vaikka me ei oltaisi pilvessä ja niin edespäin. Sen lisäksi me puhutaan ylipäänsä SharePoint-sovellusarkkitehtuurista, ja Habba oli laittanut mukavan kysymyksen tuonne, että onko SharePoint sovelluskehitysalusta business-ratkaisuille. Vastaamme myös siihen kysymykseen. Vastaamme meidän näkökulman niin, meidän näkökulman aiheesta, kyllä. Se tietysti on aika selkeä, mikä se näkökulma varmasti tulee olemaan. Anyway, aloitellaan ehkä, ja sen verran ehkä tuosta sisällöstä, mitä tullaan käymään läpi, että koska yleisö on aika monimuotoista, niin emme tule näyttämään koodia. Eli pysytään nyt kuitenkin, me ollaan IT Pro-agendalla ja ollaan IT Pro-puolella, niin me pyritään pysymään tässä niin sanotussa kansantajuisessa, ymmärtävässä puolessa. Eli käydään läpi tosissaan sitä SharePoint 2013 muutoksia, asioita, mitä tuolla pilvessä on, miten me voidaan pilviasioita jakaa ja tehdä näitä hybrid-arkkitehtuureita. Ja sitten tosissaan niitä sovellusarkkitehtuuriajatuksia myös siitä, että miten sitten voidaan kustomointia ottaa käyttöön. Osa näistä asioista on kuvattu pitkin. Eilen oli hyviä sessioita muun muassa servicebusseista ja muista asioista, teknisistä toteutuksista tuolla developer-puolella. Mutta ennen kuin mennään itse teknisiin asioihin, niin aina pitää pohjustaa sitä pilveen menoa, ja pilveen menohan on matka. Ja matka pitää aloittaa jostain, ja matkalla on jossain aina sitten pääty. Ja tavallaan jos me mietitään sitä IT-näkökulmasta tätä pilven menoa tai pilven eri ulottuvuuksia, niin pilvessähän on aika monta erilaista terminologiaa. Ja aika monta erilaista tavallaan pilven eri astetta. Ja jos me mietitään tätä, niin tietysti se perinteinen on-premises-puoli, hyvin perinteisestihän se on ollut fyysistä, eli puhutaan tuosta fyysisestä arkkitehtuurista. Siitä toivottavasti nykyään enää siitä ollaan lähdössä pois, koska itse en enää fyysisiä palvelimia missään nimessä käyttäisi on-premises-puolellakaan, koska me voidaan virtualisoida millä ikinä virtualisointitekniikalla sitten niitä asioita ja rakentaa se privaattipilviselle on-premises-puolelle. Sitten on terminologioita, eli IaaS, eli Infrastructure as a Service, eli otetaan sieltä pilvestä tavallaan ihan käyttöjärjestelmiä käyttöön ja asennetaan sitten sinne näitä palvelimia tai palveluita, on se sitten SharePointia, SQL-serveriä tai jotain muita toiminnallisuuksia. Sitten on PaaSia ja sitten on vielä PaaSia eli Platform as a Service, joka Windows Azure on hyvä esimerkki siitä. Ja sitten ehkä viimeisenä tosissaan SaaSia. Mutta jos me mietitään näitä Microsoftin terminologioiden kautta, niin ehkä se Microsoftin näkökulman kautta nämä avautuu vähän ehkä paremmin. Eli mitä ne itse asiassa meidän tuotepaletissa sitten oikeasti edustaa? Jos mietitään perinteistä, niin virtualisointi selkeästi, Hyper-V, varmaan ei ole jäänyt kenellekään epäselväksi näiden 2 päivän aikana, että mikä on Hyper-V-rooli. Mutta sen lisäksi Windows Azure, sehän tarjoaa sen alustan ja infrastruktuurin. Ja sitten jos mietitään sovelluksia pilvestä, niin kyllähän se on ihan selkeästi Office 365, mistä me puhutaan.
sovelluksia ja palveluita. Office 365 yhtenä esimerkkinä, nyt varsinkin tässä SharePoint-sessiossa käytetään sitä sitten tietysti. Siellähän on CRM, siellä on myös muitakin palveluita, mitä pilvestä voidaan SaaS-palveluna ostaa. Se, miksi me lähdettiin tästä niin kuin tavallaan perusasioista liikkeelle, on myös se, että ihmisillä on aika monta kertaa, kun jutellaan asiakkaiden ja partnereiden kanssa, on aika paljon niin kuin epäselvyyksiä siitä, että mitä nämä vaihtoehdot tarkoittaa, mitä sieltä itse asiassa oikeasti saadaan, ja mistä meidän pitää huolehtia, koska sehän on se ydinkysymys. Eli jos mä ostan jonkun IaaS-palvelun sieltä, mistä ikinä palvelun tuottajalta, niin mikä on mun vastuulla? Ja jos me lähdetään niistä liikkeelle ihan nopeasti, kerrotaan vähän perusasioita ehkä osalle, mutta kuitenkin äärimmäisen tärkeitä asioita, niin tietysti on-premises-puolella se, kuka ikinä sitä on-premises-puolta vastaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että hän vastaa koko siitä palvelustäkestä, verkosta, storakesta, palvelimista, virtualisoinnista, käyttöjärjestelmistä ja niin edelleen. Se seuraava aste siinä tavallaan pilveen menossahan on se, että ostetaan sieltä pilvestä rautaa. Ja kun me ostetaan sieltä pilvestä rautaa, niin nyt tässä on ehkä se epäselvin asia aika usein, tai mikä voi tulla jopa yllätyksenä, koska olen kuullut jopa osalle myyjistä aina silloin tällöin, tämäkin tulee yllätyksenä, että jos me ostetaan IaaS-palvelusta rautaa, niin me ostetaan sieltä rautaa. Me ei osteta sieltä ylläpitoa. Me ei osteta sille käyttöjärjestelmälle ylläpitoa. Me ostetaan sieltä rautaa, me ostetaan sieltä Windows 2012. Me voidaan ottaa sieltä Windows 2012, jonka päällä pyörii SharePoint 2013. Se on hyvin mahdollista. Mutta jonkun täytyy hallita sitä palvelinta, joka siellä pilvessä pyörii. Ja jos se on IaaS-palveluna ostettu, niin jonkun toisen yleensä kuin sen IaaS-palvelun tuottajan pitää silloin operoida sitä. Jonkun pitää päivittää käyttöjärjestelmää, jonkun pitää päivittää SharePointia. Jonkun pitää huolehtia, että sinne SharePointiin sitä konfiguroidaan ja niin edelleen. Eli tavallaan se, vaikka se IaaS-palvelu on, sen hyödyt tulee enemmän siinä, että ei tarvitse ostaa sitä fyysistä rautaa tai hankkia sitä fyysistä rautaa, tai se saadaan käyttöön äärimmäisen nopeasti, mutta edelleen sitä operoinnin näkökulmaa ja ylläpidon näkökulmaa pitää ottaa sen osalta huomioon. Kyllä. Ja tosissaan tämä infrastructure as a service on terminologiana, tätä voisi ajatella myös näin, että meillä on myös paljon Microsoftilla palvelun partnereita, jotka sitten toimittaa sitä privaattipilveä, ja sitä privaattipilveäkin voisi ajatella tällaisena infrastructure as a service-palveluna, ettei tietysti myöskään suljeta niitä ratkaisuja pois. Mutta olennaista siinä on aina se, että kuka vastaa ja mistä että on selkeää se, että mitkä ne vastuut näissä asioissa on. Aika monen asiakkaan kanssa ollaan nyt viime aikoina juteltu siitä, että mennään sinne pilveen, halutaan SharePoint pyörimään sinne IaaSin päälle. Ja sitten kun ruvetaan juttelemaan, että no, kukas teille sitten operoi sitä käyttöjärjestelmää? Niin siinä vaiheessa tuleekin tavallaan yllätyksenä se, että hetkinen, että niin, me otetaan se pilvestä se käyttöjärjestelmän operointi. Jos te ostatte sen esimerkiksi Azure IaaSista, niin ei siellä Azure IaaSissa ole henkilökuntaa, joka sitä käyttöjärjestelmää ylläpitää. He kyllä vastaavat siitä, että rauta vastaa ja toimii loistavasti. Se seuraava steppi sitten tuossa pilveen matkalla on tavallaan se paassi, joka on ehkä enemmän tällainen Windows Azure, perinteinen Windows Azure-ratkaisu, missä sitten applikaatioita otetaan käyttöön sinne pilveen. Silloinhan me ei niin kuin käyttöjärjestelmästä itse olla vastuussa. Se käyttöjärjestelmästä ja rantaimesta niin sanotusti me saadaan se sieltä pilven puolelta. Ja me Visual Studion kautta sitten voidaan esimerkiksi deployata näitä applikaatioita käyttöön sinne PaaS-palveluun. Ja sitten ehkä se meidän SharePoint-ihmisten kannalta, varsinkin tulevaisuuden kannalta isompana roolina tulee sieltä sitä Office 365. Tietysti Microsoftilla on valtavat panostukset sinne pilvipalveluihin myös. Niin Office 365 on hyvä esimerkki tästä SaaS-palvelusta. Eli ostetaan sieltä palvelua. Kenenkään ei tarvitse ylläpitää, tai asiakkaan ei tarvitse ylläpitää ja huolehtia siitä, että onko meillä se viimeisin käyttöjärjestelmä siellä käytössä tai viimeisimmät SharePointin patchet. Ne on siellä sen mukaan, ja se on ostettu palveluna se itse käyttö, eikä sitten siitä joudu itse huolehtimaan. Kyllä. Jos mietitään Office 365, niin sehän on, jos mietitään siltä kantilta, että ollaan menossa pilveen, mietitään Office 365, sehän on hirveän houkutteleva paikka. Se säästää rahaa. Oikeasti me tiedetään, mitkä ne kustannukset on. Meille ei tule yllättäviä kustannuksia siitä, että meillä hajoaa rautaa tai muuta, koska se palveluntarjoaja vastaa siitä. Siellä on aina ne viimeisimmät versiot siitä, mitä siellä on. Se mahdollistaa sen, että organisaatio pystyy keskittymään siihen liiketoimintaan, eikä siihen raudan tai käyttöjärjestelmien päivittämiseen tai johonkin muuhun tällaiseen, mikä ei ole sitä ydinliiketoimintaa sille firmalle. Microsoft
Onko Microsoft paras toimittaja SharePointille? Varmasti on. Joku rupesi nauraa takarivissä muuten tälle lauseelle, mutta otetaan se ehkä tästä keskustelusta pois. Aina Microsoft-palvelun itse tuotteen tekijänä tietysti tietää, miten SharePointia pitää ylläpitää. Tietysti partnereilla on myös osaamista tästä, että ei epäilystäkään, ja varmasti meillä kaikilla on parannettavaa meidän palveluiden luotettavuudessa, mutta kuitenkin aina näitä asioita sitten hallitaan ja tehdään mahdollisimman parhaan mukaan. Ja se, mitä Office 365 tekee vielä, se skaalautuu paremmin. Tai se on helpompaa skaalata. Toki on-premises puolella me voidaan skaalata, mutta se on aina kustannuskysymys. Meidän pitää aina olla sitä rautaa, jos se niitä virtuaalikoneita esimerkiksi provisioidaan lisää. Mutta suurimmalla osalla ihmisistä se business on edelleen siellä on-premise puolella. Siellä on huomattava määrä kustomointeja, SharePointia. Siellä on niitä vanhakantaisia sovelluksia. Siellä voi olla pyörimässä Cobolia, siellä voi olla pyörimässä vanhaa Visual Basic Codea tai jotain tahansa muuta. Ei voida sanoa, että kaikkea pystyy tekemään pilvessä. Ja sitten on tämä perinteinen suomalaisten organisaatioiden sanoma, että me halutaan pitää se meidän oma data siellä meidän lähellä. Nämä on ne asiat, mihin kun lähdetään siirtymään pilveen, niin nämä asiat pitää ottaa huomioon. Näistä asioista joutuu keskustelemaan, näitä asioita pitää miettiä. Ja tietysti ehkä suomalaiset organisaatiot ei ehkä ne pahimmat. Meillä on myös Euroopassa on maita, missä tämä sensitiivisen datan tavallaan haasteet on vieläkin pahempia. Ja tuossa oli ihan mielenkiintoinen, itse henkilökohtaisesti kävin tuossa Sveitsissä pyörähtämässä yhden asiakkaan luona, ja siinä on asiakkaalla on sellainen hauska tilanne, että organisaatioita on Sveitsissä, Liechtensteinissa ja Saksassa. Ja se, mikä siitä tilanteesta tekee tavallaan hirveän mielenkiintoisen Office 365 kannalta, on se, että Sveitsi ei ole EU:ssa, jolloin niin Sveitsissä on täysin erilainen lainsäädäntö EUn ja niin datalainsäädännön kanssa. Ja tämä niin aiheuttaa sen mielenkiintoisen keskustelun siitä, että miten näitä palveluita voidaan ottaa käyttöön. Teknisessä mielessähän tämä on tietysti helppoa, ja datacenterithän meillä pyörii siellä Irlannissa ja Amsterdamissa Office 365 puolesta toistaiseksi. Kun me lähdetään siirtymään sinne pilveen, niin se olennaiset asiat, mitä niin kuin meidän pitää ilman muuta sitten kysyä, on se, että mitä me oikeasti sinne muutetaan. Eli mitä asioita sinne pilveen lähdetään viemään. Jos puhutaan hybridarkkitehtuureista, se tarkoittaa sitä, että osa asioista pyörii meillä on-premises puolella ja osa sitten pyörii siellä pilvessä. Eli mitä sieltä otetaan käyttöön. Ja ilman muuta noin niin kuin SharePoint 2013 puolesta, niin voidaan osa asioita siirtää sinne pilveen. Me voi olla esimerkiksi kollaboraatiosaitit siellä pilvessä, mutta pidetään se internet ja itse asiassa vaikka se core intranet tai osa intranetista siellä on-premises puolella. Ja sitten kuitenkin indeksoidaan ja tarjotaan se haku läpi näiden kahden ratkaisun yhdestä käyttöliittymästä. Jutellaan siitä vaihtoehdosta hetken päästä. Tietysti myös se, että mitä sinne siirretään ja kuinka ja milloin se sinne siirretään. Siirretään heti ensimmäisenä päivänä, puretaan puskemaan kaikki asiat sinne. Ja tosissaan, miten se data sinne sitten itse siirretään. Se datan siirtoahan meillä on hyviä kolmannen osapuolen tuotteita, joilla voidaan ihan mikroida sieltä on-premises puolelta dataa sinne pilven puolelle. Ja meillä ihan itse asiassa sisäisiäkin projekteja on aika paljon liikkeellä kyseisen toiminnallisuuden osalta. Se, mitä me ollaan identifioitu erilaisia lähtökohtia, mitenkä sitä dataa, tai mitenkä asiakkaat, partnerit, jopa me itse olemme menossa näihin erilaisiin, tai mitä eri malleja me ollaan identifioitu siinä, on tämä, että mennään väkisin, lainausmerkeissä väkisin, aggressiivisesti mennään pilveen. On ihan selkeästi havaittu, että se on yksi tapa. Mikä näistä ei ole parempi kuin toinen. Yksi, mikä on identifioitu, on se, että meillä on tämmöinen riskien välttely, voisi olla hyvä suomenkielinen termi sille, eli mennään pilotoimalla sinne pilveen. Ja sitten on tämmöinen ehkä perinteisin malli on se, että siirretään uusia asioita sinne, siirretään jotain olemassa olevaa asiaa pilveen. Ja voi olla, että nämä kaikki on samaan aikaan organisaatioissa käytössä, voi olla, että mennään yhdellä tämmöisellä stepillä tai otetaan sieltä joku kombinaatio. Mutta nämä on selkeät, mitä me ollaan havaittu, että miten organisaationa haluavat tehdä asioita. Ja tuossa Microsoftin sisällähän me ollaan tavallaan otettu käyttöön tuollaista graduaalista käyttöönottoa,
Eli meillä noin MySitet ja suurin osa uusista kollaboraatiosaiteista, niin niitä voidaan luoda vaan enää pilveen. Kaikki vanhat saitit edelleen toimii siellä on-premises puolella, mutta tietysti MSIT, eli meidän oma IT-organisaatio, pyrkii siirtämään ihan yhtä lailla meidän palvelut sen Office 365 päälle. Eli me olemme varmasti yksi maailman suurimmista Office 365 käyttäjistä tällä hetkellä. Mutta tietysti meilläkin on tuotteita ja meillä on niin kuin dataa, esimerkiksi SharePoint 2013 ja tulevan version speksit ei tuskin kuitenkaan niin kuin haluta laittaa pilveen. Ja se on periaatteessa ihan luontevaa, että organisaatiot on vähän varovaisia siitä, että mitä sinne pilveen laitetaan, jos se tuntuu siltä, että siellä on, niin kuin tavallaan on suurempia riskejä sen datan vuotamiseksi. Mutta jos me mietitään Office 365 noin SharePointin näkökulmasta ja sen niin kuin hybridimallien näkökulmasta, tämä oli ehkä tällainen luonteva juoksu sinne, että päästään itse tänne SharePointin puolelle ja sitten ruvetaan myöhemmin juttelemaan niistä sovellusarkkitehtuureista, miten sitä kustomointia ja muuta tehdään sinne puolelle. Mutta SharePoint 2013 on tavallaan kaksi tällaista pääasiallista hybridi-käyttöönottomallia tai hybrid-toiminnallisuutta natiivisti tuotteen mukana out of the box, niin kuin sanotaan. Eli meillä on tuki haulle, ja haku toimii niin, että käytännössä voidaan sieltä on-premises puolelta sitten indeksoida, tai ei suoraan indeksoida, mutta voidaan suorittaa sitä pilven hakua ja tuoda se tulosjoukko myös sinne on-premises puolen käyttöliittymiin. Eli jos siellä on-premises puolessa on haku, sen niin kuin yrityksen Enterprise-haku-sivusto, niin voidaan sinne hakea tulosjoukko myös sieltä pilven puolelta. Ja ihan toisenpäin myös, että voidaan siellä pilven puolella, kun haetaan dataa, niin voidaan sitten sinne hakea tulosjoukko sieltä on-premises puolelta. Ja totta kai niin kuin meillä sitten saadaan konfiguroitua tässä single sign-on näiden kahden asian puolelle, eli ollaan siellä pilven puolessa, klikataan tulosjoukosta tulosta, ja se onkin siellä on-premises puolella, niin me tavallaan siirrytään sitten on-premises puolelle. Ja tässähän se single sign-on on itse asiassa äärimmäisen tärkeässä osa-alueessa, jotta ei tule sitä autentikointipromptia. Toinen tällainen toiminnallisuus, mikä sitten hybridiä tukee, on tuo BCS, eli Business Connectivity Services. Toimii niin, että sieltä pilven puolelta voidaan tavallaan ottaa yhteyttä BCS-arkkitehtuuria käyttäen on-premisesen line of business-applikaatioihin, eli muihin järjestelmiin. Eli voidaan tavallaan sieltä on-premises puolelta, on se SAP ja CRM, tilausjärjestelmää, sitä dataa tuottaa saataville sinne pilven käyttöliittymiin. Jutellaan tästäkin vähän tarkemmin näistä malleista muutaman slaidin päästä. Mutta käytännössä, miten se tosissaan toimii, niin tämä SharePointin haun osalta, niin tämä ei toimi ihan ehkä niin optimaalisesti vielä, ainakaan mitä voisi toivoa, että tavallaan se tulosjoukko sieltä pilvestä saataisiin sekaisin sen, ja relevanssi saataisiin sekaisin sen on-premises tulosjoukon kanssa. Eli se toimii niin, että käytännössä tehdään sille pilven haulle erillinen suoritus sinne pilven päähän. Eli se tulee omana tulosjoukkona ja omana renderöitinä myös sinne hakusivulle. Siitä otetaan hetken päästä kuvaa ja näytetään, miltä se näyttää. Eli käytännössä se on erillinen remote SharePoint-indeksi, mitä vastaan sitten tehdään suoraan sanoen suoritus sinne pilveen saakka. Mutta siinä niin kuin olennaisena asiana on se, että siellä on-premises puolella olevat identiteetit, ne pitää löytyä myös sieltä pilven päästä, joka tarkoittaa aika lailla suuria infrastruktuurivaatimuksia ja konfigurointivaatimuksia, jotta kun Jaakko tekee sen haun sieltä on-premises hakukäyttöliittymän kautta, niin se voidaan autorisoida myös se Jaakon pääsy tai tulosjoukko myös siellä pilven päässä. Eli on tärkeää, että se Jaakon identiteetti on niin kuin tavallaan yhtenäinen molemmissa päissä sekä pilven puolella että siellä on-premises puolella. Ja tosissaan sitten tuosta BCS-puolesta, niin katsotaan siitäkin vähän tarkempaa arkkitehtuurikuvaa tuossa hetken päästä, mutta käytännössä mennään pilvestä, otetaan yhteyttä sitten tänne on-premises-puolelle ja suoritetaan automaattisesti OData-interfacea vasten tämä haku. Eli käytännössä mikä tahansa data teillä siellä on-premises-järjestelmässä sitten on se tilausjärjestelmää tai CRM-järjestelmää tai jotain muuta, niin päästään tämän BCS-rajapinnan kautta sitten tulemaan läpi, mutta siinäkin on vaatimuksia. Eli käytännössä kun me lähdetään miettimään tällaista hybridiarkkitehtuurin konfiguroimista, niin siellä on aika paljon asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Varmaan tärkein pointti tuossa konfiguroinnissa on UAG, reverse proxy. Muuten mikään liikenne pilven ja on-premises-järjestelmien välillä ei toimi. Eli se pitää konfiguroida. Sen lisäksi me tarvitaan sinne jonkunnäköinen identiteettitarjoaja, joka
synkronoi sen käyttäjän identiteetin sekä pilven että sen on-premises puolella. Sen lisäksi niitä työkaluja, mitä me tarvitaan, siinä on MS Online Tools, Dirsynkki ja Single Sign-on, mistä Vesa mainitsi jo. Ja kuten kuvasta näkyy, niin siinä saattaa olla jonkunmoinen määrä servereitä, mitä sinne tarvitaan laittaa sen, että me saadaan toimimaan toi niin sanottu himmeli. Himmeli ei ole Microsoftin virallinen termi tälle tekniikalle. Mutta joo, eli käytännössä se, minkä takia näitä asioita tarvitsee tehdä, niin meillä tietysti täytyy olla se ADF siellä, meillä täytyy olla se direct-synkki, jotta me saadaan identiteetit molemmille puolelle, sekä pilveen että on-premises puolelle. Ja kun se sitten suoritetaan, esimerkiksi se haku tai BCS-suoritus siellä pilven käyttöliittymässä, niin jotta se haku voidaan suorittaa sitten on-premises-palvelimia vasten, tai se BCS-suoritus, niin meillä täytyy olla siellä reverse proxy. Se ei täydy olla välttämättä UAG. UAG on se Microsoftin Secure Reverse Proxy-tuote. Se voi olla mikä tahansa muukin reverse proxy, kunhan se tukee sertifiointipohjaista autentikointia. Eli sinne pilven päähän konfiguroidaan endpointti, joka sitten on internettiin auki täältä on-premises-puolelta, ja sanotaan, että tätä sertifikaattia käyttäen suoritetaan tämä endpoint, joka on auki. Ja se endpointti sitten käytännössä antaa joko tätä hakua tai PCS-rajapintaa vastaavan suorituksen tavallaan sieltä on-premises puolelta. Mutta toi direct sync ja identiteettien tavallaan kopiointi molemmin puolin, se on tarpeen sen takia, että saadaan se autorisointi toimimaan myös sen hakutulosjoukon kanssa. Ja sen myötä sitten tulee vaatimuksia raudan suhteen. ADFS-hän ei itsenäisesti vaatisi kuin yhden purkin, mutta tietysti pitää miettiä saatavuutta, eli jos yksi palvelu menee nurin, niin sitten pitää olla aina se kaveri siinä vieressä, joka ottaa saman roolin, ja sehän sitten tarkoittaa sitä, että sillä on vähintään 2 purkkia ADFS-puolella ja niin edelleen. Et sitä niin kuin helposti sitten rupeaa sitä rautaa tai palvelimia vaatimaan. Tietysti ne voi olla virtualisoituja siinä, missä mikä tahansa muukin rauta. Sitten jos me mietitään, tämä on niin kuin tavallaan ei SharePoint-identiteettiä, ei SharePoint-tavallaan toteutuksia, vaan muita asioita, ja sitten SharePointin osalta, niin mitä sinne SharePointissa pitää ottaa huomioon, niin meidän pitää konfiguroida luottosuhde SharePointin päähän, eli pitää asentaa sinne pilveen tavallaan sertifikaatti, julkinen sertifikaatti, ei domain-sertifikaatti, mitä sitten voidaan hyödyntää siihen, että se liikenne sen pilven ja on-premiseksen puolella tavallaan on salattu ja luotettu. Ja tämä luotto tehdään tällaisella OAuth-autentikaatiomallilla, jolla niin kuin on-premises saadaan luottamaan siihen suoritukseen, joka sieltä pilven puolelta tulee sitä sertifikaattia vastaan. Tämän lisäksi pitää konfiguroida Secure Store Service. Sinne itse asiassa konfiguroidaan juuri tämä sertifikaatti, mitä sitten BCS tai Search tulee käyttämään. Jotta tämä OAuth toimii, niin pitää olla User Profile-applikaatio käytössä, eli se pitää olla konfiguroituna, ja niillä identiteeteillä, jotka sitä suorittaa, niin heillä pitää olla SharePointissa User Profile, käyttäjäprofiili. Ja sitten tietysti meidän pitää konfiguroida erillinen query rule, jolla me saadaan se result setti sitten esimerkiksi haun osalta näkyviin. Ja käyttöliittymän osaltahan se voi helpoimmillaan näyttää siltä, mitä tuossa kuvassa on. Eli meillä on 2 eri result-settiä, joista toinen on se, mitä me haetaan siitä pilvestä, ja toinen result-setti, mikä me haetaan sieltä on-premises puolelta. Se on hakuintegroitu, se voidaan tehdä noin tavallaan huomaamattomasti, tai se voidaan laittaa tuohon sivuun, on-premises haku, me voidaan targetoida sitä hakua eri paikoilla. Ihan samalla tavalla, mitä me tehdään nytkin hakuun, me voidaan tehdä sinne erilaisia scopeja tai muuta, minkä perusteella se hakee sitä, mutta käyttöliittymällisesti sillä ei ole väliä, että kummasta paikasta se data tulee. Ja tosissaan tietysti niin kuin tulevaisuudessa tämä varmasti tullaan kehittämään tätä lisää, mutta toistaiseksi se tulosjoukko, se hybridin tavallaan hakukokemus on se, että se on-premises ja hybridin tulosjoukot on 2 erillistä tulosjoukkoa, että niitä ei tavallaan saada niin kuin merkattua tai yhdistettyä yhteen. Mutta sitä varmasti tullaan tosissaan seuraavissa versioissa ja releaseissä sitten kehittämään. BCS:n puolelta, jos mietitään tätä toista, haku on se yksi asia, mitä Out-of-the-box tuetaan hybridimalleissa, ja toinen oli tosissaan tuo BCS. BCS:n puolelta niin kyse on tosissaan vähän samantyyppisestä mallista. Tämä on periaatteessa jo mainittukin, miten tämä toimii, mutta meillä on se BCS-konfiguraatio siellä pilven päässä. Me halutaan näyttää sieltä tilausdataa sieltä on-premises puolelta, niin käytännössä me konfiguroidaan sinne se Secure Store Serviceen sertifikaatti, konfiguroidaan reverse proxyin tämä sertifikointiluotto, ja sinne tavallaan julkistetaan sitten se OData interface,
mikä ikinä siellä meidän on-premises puolella sitten onkaan. Ja se OData interfacehän sitten voi tavallaan niin kuin olla abstraktiotasona mille tahansa järjestelmälle, mitä me sitten halutaan sieltä meidän päästä tavallaan julkistaa sinne pilven rajapintaan. Mutta tässäkin pointtina on se, että me käytetään niitä sertifikaatteja salaamaan sitä liikennettä ja tosissaan, että päästään autentikoitumaan sen sertifikaatin avulla suorittamaan tämä endpointti. Pointtihan ei ole se, että meidän pitää avata internettiin web-service auki vaan suoritettavaksi kaikille, vaan me avataan sen internettiin suoritettavaksi endpointti tätä sertifikaattia vasten. Ja se sertifikaatti sitten konfiguroidaan vaan sinne pilveen saatavilla. Sen verran ehkä vielä se tosissaan painotetaan sitä sertifikaattia, eli domain-sertifikaatit ei tässä tapauksessa käy, vaan ne pitää olla public-sertifikaatteja. Ja tosissaan, kun me mietitään näitä out-of-the-box SharePoint 2013 hybridikäyttökokemusta, yksi on niin tärkeä asia muistaa tässä on se, että kun me tehdään sitä hakua sinne pilven päähän tai pilven päästä on-premises päähän, niin nämä on itse asiassa synkronisia. Eli tämä niin kuin, käytännössä se on vähän ehkä... Henkilökohtaisesti ei tunnu kauhean kivalta tehdä tätä konfigurointia, ellei voi taata sitä verkkoyhteyden luotettavuutta. Koska nyt jos siellä verkkoyhteydessä on pitkää verkkolatenssia tai sen suorituksen vaste on kauan, ja se näkyy sitten loppukäyttäjälle käyttöliittymän kautta. Tämä on ehkä sellainen inhottavuus siinä pilven ja on-premisesen integroinnissa, minkä takia sitten vähän tuossa loppupuoliskolla slaideissa ruvetaan katselemaan vaihtoehtoisia malleja, tuoda esimerkiksi business-dataa saataville sinne pilveen, jotain vähän ehkä nokkelampaa arkkitehtuuria käyttäen. Nokkelampaa on tietysti vähän outo termi, mutta jutellaan siitä tuossa muutaman slaidin päästä. Ennen kuin mennään sinne, niin mennään vähän ehkä toiseen puoleen. Tuossa niin kuin Harri halusi, että jutellaan vähän enemmän myös siitä, että mitä siellä Office 365 on verrattuna sinne on-premises puolelle. Eli ymmärretään se, että mitä siellä on saatavilla ja mitä sitten ei siellä on-premises puolella, tai mitkä ne erot on-premises ja SharePointin puolella on. Joo, käydään tuossa läpi muutamia eroja, mitä me ollaan meidän mielestämme, tai tämmöisiä key pointteja, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun me siirrytään sinne, että me avataan tuo Excel-taulukko, eikö se ole aika selkeä kaavio, näkyykö takariville, mitä siellä on? Joo, vitsi. Me kerättiin tähän jonkunmoinen lista näistä, että mitä me... Toimiiko meidän se vaihto? Ei toimi. Eli mitkä on tällaisia tärkeimpiä toiminnallisuuksia, mitä kannattaa miettiä, että mitkä on ollut on-premisesissa olemassa tai IaaS-puolella ja mitä on Office 365 käytössä. Se, mitä meillä oli on-premise-puolella käytössä, Custom Site Definitions, älkää käyttäkö niitä ikinä, se on viivattu yli tuolta. Meillä oli mahdollisuus tehdä full trust-koodia, eli siis täysin luotettua koodia sovelluspaketointi mielessä. Me voidaan siellä on-premise-puolella tehdä aika radikaaleja farmin topologiaan liittyviä muutoksia, mitä meillä ei ole sellaista valtaa Office 365 puolella. Ja ne internet-facing-saitit on sellaiset, mitkä kannattaa olla vielä on-premise-puolella. Mitä me taas nähtiin, ehkä tuossa täytyy vielä sanoa tosissaan, että onhan siellä Office 365 niin kuin pienille, keskisuurille yrityksellehän siellä on internet-saitti saatavilla, mutta se on enemmän tällainen pienelle, keskisuurille yritykselle aika rajoittunut verrattuna sitten taas, jos puhutaan ison yrityksen enterprise.com-saiteista, missä sitten niin kuin on ihan aitoja isoja palveluita ja jopa autentikointimalleja. Ja nämä tällaiset niin kuin, isommat .com-saitit, ne on ilman muuta edelleen jatkossakin on-premises-puolella tai sitten IaaSissa, Azure IaaSissa tai jonkun muun palvelun toimittajan IaaSin päällä. Ja sitten jos puhutaan Office 365 puolesta, niin se, mitä siellä on mahdollista, auto-hosted appsit. Appseista on varmaan puhuttu tässä 2 päivän aikana, ihan riittävästi ei tarvitse niitä tässä purkaa auki. Se, mikä on mahdollista Office 365 on external sharing. Meillä on työtila siellä, mä haluan, että kaikki te saatte oikeuden siihen presentaatioon, mikä me ladataan sinne, niin mä voin jakaa sen teille. Se ei ole mahdollista on-premise-puolella. Cool thing, Excel-surveyt, eli tällaiset pikakyselyt, mitä voidaan tehdä. Office 365 samasta syystä, jakaminen, miten sä jaat on-premises-puolella palomuurien takana olevaa dataa. Ja sitten jos mietitään räätälöintejä, mitä meillä on ollut mahdollista tehdä, vähän jatkoa edelliseen kalvoon, että meillä on ollut mahdollista tehdä, ja on edelleenkin mahdollista tehdä on-premise IaaS-puolella server-side-koodia, perinteiset web-parttimallit, web-kontrollit, timer-jobit. Siellä on tapa, miten siellä on totuttu tekemään, on se, että me kopioidaan sinne tiedostosjärjestelmään niitä tietoja. Meillä on mahdollista käyttää kustomoituja sivuja. Nämä appsit tietenkin on siellä on-premise-puolella.
Mitä taas Office 365 puolella on mahdollista käyttää, niin jälleen apps. Sitten on Sandbox Solutionit, mitä siellä on. Client-side object-modeli, puhuttiin eilen räätälöintisessiossa aika paljon siitä koko tästä niin kuin suunnan muutoksesta, mihin ollaan menossa. Ja yksi iso juttu on teemat. Eli jos mennään Office 365, niin mennään teemojen kautta tekemään sitä ulkoasutuunausta sinne. Tai ei mennä, vaan suosittelemme. Suosittelemme, juuri näin. Kuten siellä as a recommended UI option, kunhan kiusaan vähän myös Jaakkoa. Mutta tietysti teemat on ihan hyvä puoli tehdä tuolla on-premises puolellakin. Kyllä. Se, mikä teemojen tosissaan meille juteltiin tästä tuolla kustomointisessiossa vähän, se video on varmasti ihan suositeltava katsottava, jos on kustomoinnista kiinnostunut. Niin se, minkä takia me aina sanotaan, että käyttäkää teemaa, on se, että jos te teette custom master pageja, mikä on ihan ok, niin siinä lähinnä tulee siihen vaikutus, että jatkossa kun Office 365 varsinkin tulee 3 kuukauden, 4 kuukauden välein uusia releasejä, niin se voi aiheuttaa sitten sellaisen tilanteen, että 3-4 kuukauden välein sitä master pagea pitää tuunata, jotta se uusi toiminnallisuus, mikä sinne ollaan tuomassa, niin saadaan käyttöön. Sen takia ehkä tällaiset teemat, client-side-modifikaatiot, JavaScriptilla pystyy tekemään ihmeellisiä asioita sille käyttöliittymälle ilman, että customoi master pagea. On suositeltavana mallina. Se, miten tämä liittyy hybridiarkkitehtuureihin, on ehkä se, jos me halutaan se käyttökokemus käyttäjälle olevan samannäköinen siellä pilvessä olevassa versiossa että on-premise-puolella, niin käytetään niitä samoja tapoja tehdä se asia. Se käyttöliittymä, käyttäjäkokemus on yhtäläinen, riippumatta siitä, kummassa paikassa se käyttää sillä hetkellä on. Hyvä. Siinä oli ehkä suuremmat, osaksi vähän johtuu ehkä siitä, että molemmat on vähän kehitysorientoituneet. Nostettiin täältä nämä kehitysnäkökulmat suurempina erona Office 365 ja on-premiseksen puolelta, mutta siellä ehkä ne suuremmat erot on, koska toiminnallisuuksien kautta Office 365, nyt SharePoint 2013 aikana, niin se on aika yksi yhteen on-premiseksen puolelta. Eli kaikki tällaiset e-discovery-toiminnallisuudet ja muut löytyy ihan yhtä lailla sieltä on-premises puolelta kuin sitten sieltä Office 365 puolelta. Että suuremmat erot on ehkä siinä tavassa, miten me taivutetaan sitä loppukäyttäjäkokemusta siellä Office 365 puolella. Hyvä. Mennään takaisin lähinnä ehkä enemmän tällaiseen arkkitehtuuriajatteluun ja sovellusarkkitehtuuriin ja näistä, niin kuin miten sinne pilveen voidaan tuoda uusia toiminnallisuuksia, miten me voidaan laajentaa sitä tai minkälaisia arkkitehtuurimalleja meillä on käytössä hyödyntäen sitä Azurea, hyödyntäen pilviarkkitehtuureita konseptuaalisella tasolla. Ennen kuin mennään itse tavallaan Azuren puoleen, niin ehkä vähän vielä kertauksena tuosta aamun sessiosta, mä en tiedä kuinka moni siellä oikeastaan oli teistä paikalla, niin se suurin ehkä se asia, mikä SharePoint 2013 osalta, jos mietitään pilviarkkitehtuureita, on se asiakkaiden ainainen tarve tuoda sinne uusia toiminnallisuuksia. Ja pilviarkkitehtuureissa, Azurehan meillä on iso asia, ja yhtenä ulottuvuutena tuossa SharePoint Apps-tarinassa on sitten se Azure autoprovisioidut applikaatiot, ja sehän tarkoittaa sellaisia SharePoint-appeja, eli SharePoint-laajennuksia, jotka se loppukäyttäjä, Office 365 asiakkaat voi ottaa käyttöön, mutta se autoprovisointi tarkoittaa siinä sitä, että se sovelluksen kehittäjä on tavallaan määrittänyt sen, että kun tämä applikaatio otetaan käyttöön, niin Azureen provisoituu web-saittia, sinne voi provisoitua muitakin rooleja ja sitten voi provisoitua myös Azure SQL-instansseja, mitä se applikaatio kustomointi sitten hyödyntää tarjotakseen sen loppukäyttäjän käyttökokemuksen. Se on yksi ulottuvuus tästä Azuren tavallaan hyödyntämisestä, mutta sitten meillä on myös se tuo kolmas tavallaan ulottuvuus, tässä on tämä Provider Hosted Apps, joka sitten ei tarkoita sitä, että aina provisoidaan sinne Azureen uusia toiminnallisuuksia, kun otetaan sitä appia käyttöön, vaan että siellä on jossain applikaatiossa, ja voi olla jaakko.com tai aleksi.com tai mikä ikinä saitti internetissä tai internetissä toteutettuna millä tahansa tekniikalla, mikä sitten saadaan tavallaan integroitua sinne SharePointiin mukaan. Ja tämä integrointihan tapahtuu ihan sillä Industry Standard, mitä se nyt sitten suomeksi olisikaan, tekniikalla eli OAuth-tekniikalla, niin kuin Facebookin kanssa tai LinkedIn kanssa tai muidenkin tuotteiden kanssa. Eli käytännössä tehdään luottosuhde sille provider hosted applikaatiolle, että kun Jaakko sitä provider hosted applikaatiota käyttää, niin hänellä sillä applikaatiolla myös sitten luotto mennä sinne SharePointin puolelle ja hakea sieltä dataa Jaakon puolesta ja sitä kautta sitten tehdä operaatioita SharePointiin tai hakea
hyödyntää SharePointin hakua tai SharePointin profiileita tai niin edelleen. Eli tehdään tavallaan niin kuin SharePointista enemmän tällainen applikaatioiden keskus, vähän samantyyppisesti kuin Facebookiin voidaan tuoda applikaatioita ja niin edespäin. Ja tämä on myös se suunta, mihin SharePointin kustomoinnit tosissaan on menossa. Tuossa eilen siitä juteltiin pitkään Jaakon kanssa meidän sessiossa ja huomasin Twitterissä joku kommentoi, että Microsoft komentaa nyt meitä muuttamaan kehityssuuntaan. Me emme komenna ketään, me vaan kerromme, mihin tuote on menossa. Jokainen voi itse sitten valita, mihin suuntaan sitä omaa osaamista kehittää. Twitter on mielenkiintoinen paikka, sieltä saa suorat palautteet. Azure Hosted Appsista ehkä sen verran tuosta prosessista, että miten se toimii. Niin käytännössä se tosissaan tekniseltä näkökulmathan se toimii niin, että Visual Studiossa kehittäjä määrittelee tällaisen toiminnallisuuden applikaation, samalla lailla kuin Windows Phone-applikaatio tai Windows 8-applikaatio. Kun se sitten otetaan käyttöön tuolla SharePointin puolella, niin ne määritykset tosissaan määrittää, että miten ja millä lailla se applikaatio siellä sitten näkyy, minkälaisia asioita sinne provisoituu sinne SharePointin puolelle. Ne on aika hyvin tällaisia rajattuja asioita, mitä sinne SharePointin puolelle sitten tulee. Mutta sitten se business-logiikka Azure-hostatuissa applikaatioissa niin voidaan provisoida automaattisesti sinne Windows Azureen. Ja siellä sitten voi olla server-side-koodia, siellä voi tehdä ihan mitä tahansa, täysin rajattomia, niin kuin mielikuvitus vaan rajalla siinä, että minkälaisia asioita siellä voidaan hyödyntää. Ja osana tätä provisointia tosissaan voidaan myös tietokanta, eli SQL Azurea sitten hyödyntää. Ja tämä on ehkä tällainen provider-näkökulma, tai siis toimittajan näkökulma näihin asioihin, mutta yhtenä ehkä tällaisena esimerkkinä, koska aika usein ihmiset sitten kysyvät, että anna nyt jotain koureen tuntuvaa, että mikä tuollainen SharePoint-appi voisi olla järkevä. Ja tämä nyt on sellainen klassinen esimerkki, mitä mä olen itsekin puhunut jo viimeisen vuoden aikana aika monta kertaa näissä applikaatioasioissa ympäri maailmaa, on se, että voidaan kuvitella, että meillä on joku tällainen toimitusvälineitä myyvä yritys. Ehkä voitte kuvitella sitten hyvän esimerkin, joka liittyy teidän yritykseenne, mutta jos me mietitään sitä toimitusvälineitä myyvää yritystä, ne haluaa myydä kauheasti kyniä ja kaikennäköistä muuta sälää. Jotta ne pystyy sitä myymään, totta kai he voivat tehdä extranetin, johon ihmisten pitää tulla ja tilata niitä asioita ja autentikoitua ja niin edelleen. Mutta se, että jos kaikki me aina tehdään se extranet ja odotellaan, että ihmiset päätyy meidän extranettiin tilailemaan juttuja, niin se ei välttämättä ole ihan toimiva malli. Nyt tämän appsimaailman niin kuin ajatushan on se, että me tavallaan tuodaan se appi, se palvelu, nyt se myynti-käyttöliittymä sitten osana sitä intranettia saataville, vaikka sinne kaikkien asiakkaiden intranet-puolelle. Nyt kun tämä appi itsessään voi sitten pyöriä tuolla Azuressa, niin sehän voi tarkoittaa sitä esimerkiksi, että kun ne tilaukset sitten tulee sieltä käyttöliittymästä, SharePointin käyttöliittymästä, niin ne menee tuonne service-bussiin. Service-bussista käytännössä ottaa ne viestit vastaan, prosessoi nämä pyynnöt. Sieltä sitten meillä on jonkunnäköistä business-logiikkaa, joka hoitaa tämän tilauksen hallinnan, ja kaikki pyörii siellä Azuren puolella. Nyt kun se on siellä Azuren puolella, niin riippuen siitä, että on täysin rajaton se kapasiteetti, mitä sitten tämä kyseinen palveluntuottaja voi ottaa käyttöön. Ja toivottavasti sitten business kukoistaa ja käytännössä saadaan lähetettyä sitten sitä dataa sinne käytännössä asiakkaalle takaisin. Nyt se jujuhan tässä on se, että meillä on aika monta satoja tuhansia miljoonia SharePoint-installaatioita ympäri maailmaa ja Office 365 käyttäjiä. Eli nyt se juju on siinä, että me massat tuo itse asiassa sitten sen arvon sille, että voidaan tavallaan toimittaa näille ihmisille mahdollisimman helposti saataville sitä, esimerkiksi näitä toimitustarvikkeita. Näköjään business toimii hirveän hyvin. Koko ajan menee tilausta siellä. Eli se, mikä tässä on takana, on se, että se bisnesmalli on niin kuin, me haetaan sitä, että se bisnesmalli, miten niitä sovelluksia tehdään, niin siinä on myös muita vaihtoehtoja kuin se Vesan mainitsema, tehdään extranet, mihin ihmisten pitää tulla. Tarjotaan sinne erilaisia tapoja tehdä niitä asioita. Ja tämä on pilven Azure on todella hyvä ratkaisu siihen, kun me käytetään esimerkiksi tällaista tilausjärjestelmää. Se appihan voi olla, kun meillä on Service Bus-tyyppinen ratkaisu käytössä, se appihan voi olla SharePointissa, mutta se voi olla myös kännykässä, se voi olla Windows-appi, se voi olla vaikka hedelmäpeleissä oleva applikaatio, mikä tekee sen saman asian. Hedelmäpeleissä oleva applikaatio. Mielenkiintoinen. Mennään eteenpäin vaihtoehdoissa ja lähinnä puretaan auki erinäköisiä näitä hybridivaihtoehtoja. Ja me ollaan tästä
yhdestä kaverista juteltu aika monta kertaa tämän 2 päivän aikana, mutta ihan tosissaan meidän niin kuin pointtina, että arkkitehtuurisuunnittelussa on aina se, että mitä ollaan ratkaisemassa. Ja yksi tällainen maailman yksinkertaisin tavallaan hybridi, myös pilvessä toimiva applikaatio on Access Apps. Ja ehkä on vähän niin kuin sellainen hassua, että minkä takia aina puhuu tuosta Access Appista, mutta Access App on itse asiassa SharePoint App-toteutuksen yksi ilmentymä. Ja se toimii niin, että yksi tällainen Access App on samanlainen SharePoint-applikaatio tai SharePoint-appi kuin sitten Jussin tai Ollin tekemä SharePoint-appi tai Jaakon tekemä SharePoint-appi. Se vaan, että sen toteutuksen taustalla on sitten tämä Access Services. Ja Access, tietysti me kuvitellaan Accessia vähän erinäköisenä asiana kuin business-käyttöliittymä, piirros työkaluna, mutta Accessin rooli tavallaan muuttuu enemmän tällaiseen business-applikaatioiden, yksinkertaisten business-applikaatioiden piirtotyökaluksi. Tämä ei ehkä toimittajalle niin mielenkiintoinen, mutta ehkä sitten kuitenkin asiakkaalle siinä mielessä, että yksinkertaiset toiminnallisuudet ei välttämättä aina toteuttaa koston web-partteina, vaan voidaan tavallaan rakentaa mielenkiintoisia applikaatioita myös ihan piirtämällä se käyttöliittymän kautta siellä Accessin puolella. Mutta tosissaan se Access Web-käyttöliittymä toimii niin, että meillä on Access Services pyörii tuolla SharePointissa aina, ja sitten se Access Services itsessään luo tarvittaessa SQL Azureen tai sitten on-premises SQL-serveriin näitä tietokantoja, jotka sitten vastaa sitä applikaatiota tai miten se applikaatio sitten toimii. Eli jos ollaan Office 365, niin tämä Access-applikaatio, Access Apps, on se yksinkertaisin tapa tuoda yksinkertaisia applikaatioita, business-sovelluksia, jotka vastaa sitä bisneksen tarvetta. Ne on kyllä yksinkertaisia, varsinkin tässä versiossa 1.0 Access-appeista. Eli kyse on hyvin tällaisesta yksinkertaisesta, hyvin polished, on tämä Polished Professional User Interface, on tämä virallinen termi, mutta tietysti hyvin yksinkertaisesta tavallaan näkymistä, missä niin kuin vasemmalla puolella meillä tavallaan on taulukoita, on listoja ja tietokantatauluja, joita sitten siellä on hakua ja siellä on erinäköisiä näkymiä. Sieltä dataa voidaan hakea ja sitä dataa voidaan sitten editoida tuon käyttöliittymän kautta. Mutta se juju tulee nyt tässä Access Appin kanssa myös siitä, että Access App on siinä mielessä mielenkiintoinen, että myös siellä pilvessä tämän Access Appin taustalla sinne luodaan oma tietokanta SQL Azureen. Ja se tietokanta on saatavilla myös esimerkiksi Dashboard Business Intelligence-käsittelyihin. Eli tämä on sellainen kanta, mihin saa mennä ja sitä saa kapistella. Ja se aiheuttaa sellaisen tilanteen, että jos me kerätään esimerkiksi incoming-innovaatioita tai me rakennetaan joku tällainen HR-järjestelmä, yksinkertainen incoming request-järjestelmä tämän päälle, me voidaan hyvin helposti kliksuttelemalla rakentaa hyvinkin mielenkiintoisia käyttöliittymiä ja presentaatioita siitä, että minkä näköistä dataa me kerätään, minkä näköisiä ideoita meidän firmaan tulee. Toinen, mikä tässä Access Appissa on tavallaan hirveän mielenkiintoinen, ennen kuin mennään taas vähän enemmän hardcore-arkkitehtuureihin, on se, että Access Appin voi piirtää on-premises puolella tai omassa kehitysympäristössä, mutta se voi myös sieltä eksportoida. Eli nyt se Access App, Access-klientti mahdollistaa meille sen, että vaikka me ollaan piirretty ja sitä piirtämistä vastaa aina SQL-tietokanta, me voidaan eksportoida tämä uudelleen käytettävästi applikaatioksi. Ja tämä applikaatio voidaan viedä ympäristöstä A ympäristöön B. Eli se voi viedä sitten pilveen tai se voidaan viedä toisen on-premises puolelle. Eli se on siirrettävissä oleva applikaatio. Se, miksi tämä on niin mielenkiintoista, on tavallaan myös se, että noin kustomointia niin kehittäjän näkökulmasta on myös se, että aika mielenkiintoinen tapa, mihin suuntaan tietty tällainen yksinkertainen kehittäminen on itse asiassa SharePointin osalta menossa. Ja tämä on versio 1.0. Tämä ei ole kauhean vielä, sanotaan näin, että kauhean taipuva, mutta tulevaisuus voi olla hyvinkin mielenkiintoinen Access-appien kanssa, koska tulemme edelleen panostamaan tähän samaan ideologiaan, että business-käyttäjät voivat itse abstraktia tasoa nostamalla piirrellä ja suunnitella, minkä näköistä dataa tarvitsee tehdä, ja sitten voidaan siirtää se paikasta A paikkaan B. Mutta sitten jos me puhutaan ihan aidoista arkkitehtuureista, nyt mennään takaisin sinne vähän sellaiseen, niin kuin, miten näitä asioita ihan oikeasti sitten tehdään. Tuossa eilen oli aika hyvä sessio servicebusseista jo kehittäjäpuolella, ja vähän ehkä sivutaan sitä, koska aika usein SharePointin osalta, kun puhutaan hybrid-ratkaisuista, niin aika monta kertaa ihmiselle tulee se ensimmäinen kysymys on se, että meillä on hirveästi niitä laitteita nykyään ihmisillä. Ja miten mä pääsen niillä omilla laitteilla, miten mä pääsen sillä vanhalla Windows Phone 7.8
tai vanhalla 75 tai iPadilla tai jollain muulla ympäristöllä käsiksi siihen on-premises dataan. Ja sehän on ehkä se kaikista mielenkiintoinen kysymys, mikä niin kuin jatkuvasti nousee tuon pilven kanssa. Ja tähän kannattaa itse asiassa, tähän tietysti on monta mallia, mutta se, miksi me tuodaan tätä mallia esiin, on se, että aika usein ihmiset lähtee miettimään sitä asiaa tavallaan väärinpäin. Eli lähdetään miettimään sitä, että mulla on tämä iPad, mulla on tämä laite, miten mä pääsen tuonne on-premises puolelle. Se on itse asiassa jotain sellaista, mikä pitäisi haastaa. Miksi meidän pitää päästä sinne on-premises puolelle? Koska me mieluummin käännetään se vähän toisinpäin. Siirretään se välivarasto, eli se device, koska se on tavallaan pilvessä. Tämähän tavallaan on internet pilvessä, tämäkin laite tässä, koska se internethän tässä leijuu meidän ympärillä. Me kaikki olemme jatkuvasti pilvessä. Vesa sanoo, kaikki on jatkuvasti pilvessä. Käytännössä se on kuitenkin se internetyhteyden päässä. Ja nyt internetyhteydellähän me päästään sinne Windows Azureen, mehän ei tarvita muuta. Mutta sillä laitteella on paljon vaikeampi päästä sinne meidän yrityksen sisäiseen verkkoon. Ja sehän tekee sen, että kunhan me päästään interneteen sillä laitteella, me pääsemme Windows Azureen. Ja se tekee myös sen, että ei tavallaan pidäkään miettiä, että sillä laitteella mennään sinne on-premiseksen puolelle johonkin tiettyyn tekniseen rajapintaan käsiksi, vaan mieluummin niin päin, että siitä Azuresta tulee se middle brokeri, eli se välirajapinta, joka sitten toimii tällaisena yhteyden myöskin niin kuin bufferoijana. Ja käytännössä se toimii niin, että parhaassa mahdollisessa tapauksessa meillä on se SQL Azuressa se olennainen data, mitä vastaan sitten voidaan koko ajan tavallaan renderoida sitä laitteen käyttöliittymää ja laite on yhteydessä siihen. Sitten jos on tarpeen synkronoida sitä on-premises dataa, niin me voidaan käyttää sitten näitä Azuren Service Busseja ja muita advanced-arkkitehtuureita siihen, että joko synkronoidaan sitä dataa sen Azuren kanssa ja on-premises SQL-serverin kanssa, no siihen on muitakin teknologioita, tai sitten tehdään ihan tällainen synkroninen suhde sieltä Windows Azuresta sinne on-premises puolelle. Mutta nyt se synkronisen suhteen tavallaan ongelma on se, että silloinhan meillä on se viive, että kun minä tällä laitteella kirjoitan sen tietyn nettiosoitteen, joka yrittää ottaa yhteyttä sinne meidän talon sisäiseen Oracle-purkkiin, joka on sen yhden kaverin pöydän alla, niin sehän on koko se pitkä nettiyhteys, minkä se menee yli, kunnes se pystyy vastaamaan. Nyt jos se laite ottaa yhteyttä vaan sinne pilvestä pilveen, eli sinne Azureen, ja siellä se väli, tavallaan se rajapinta, niin me paljon nopeammin saadaan se vastaus sille laitteelle. Plus sitten tietysti se, että se Azure voi toimia sellaisena brokerina ja rajapintana myös niin päin, että kun sitten siellä on-premises puolella se meidän järjestelmä muuttuu, sehän muuttuu varmasti aika usein, niin meidän ei välttämättä aina tarvitse muuttaa sitten deviceissa pyörivää laitteistoa tai ohjelmistoa, vaan me muutetaan sitä logiikkaa, mikä siellä Windows Azuren päässä tai keskellä pyörii. Eli se käytännössä toimii niin kuin rajapinta määrittelee siinä välissä. Toinen mielenkiintoinen vaihtoehto, mitä voidaan käyttää hybridiratkaisuissa, on myös se, että me voidaan ottaa SharePoint 2013 workflowt käyttöön, ja koska workflow tukee web service-rajapintoja, me voidaan tehdä workflowitten avulla sitä business-logiikkaa niin, että me kutsutaan web-servicejä, jotka ovat sitten Azuressa tai toisia SharePointin web-servicejä ja niin edelleen. Eli ei rajata niitä mahdollisuuksia, miten me halutaan tehdä niitä, implementoida sitä business-prosessia, vaan me voidaan ottaa niitä työkaluja käyttöön, mitä meillä on olemassa, ja hyödyntää niitä. Ei tarvitse tehdä uusia asioita, että me saadaan joku yksittäinen juttu tehtyä. Ja tosissaan aikaisemmin tuossa mainittiin jo tuosta BCS:stä ja lupasinkin palata vielä siihen, tai luvattiin palata vielä siihen, niin sen osalta kanssa siinä keskustelussa itse asiassa nostettiin esiin tänä yhtenä tavallaan haasteena se, että se out of the box SharePoint BCS-käyttökokemushan on se, että käytännössä se external lista siellä pilvessä Office 365 on riippuvainen siitä, että se menee koko sen verkon yli sinne on-premises-järjestelmään, kunnes sieltä tulee vastaus takaisin, jolloin se verkkolatenssi aiheuttaa siihen aikamoisen viiveen. Nyt jos me ihan aidosti tätä ruvetaan niin kuin purkamaan auki, niin emme halutakaan, meidän ei pitäisi olla tilanteessa, missä meidät pakotetaan sieltä pilvestä Office 365 ottamaan yhteyttä sinne on-premises puolelle. Eli mitä mieluummin meidän kannattaa miettiä noin sovellusarkkitehtuuri mielessä on se, että mietitään, että mikä se data on sellaista, mikä siellä on-premises puolella on itse asiassa kiinnostavaa. Eli mitä meidän pitäisi sinne Office 365 saada, tai on se sitten mikä tahansa muu pilviratkaisu. Sinänsä Office 365 on vain hyvä esimerkki pilviratkaisusta. Mutta se data aggregoidaan, ja se tavallaan niin kuin vain ainoastaan se data, mikä on olennaista, kerätään sieltä on-premises-järjestelmistä ja pusketaan se sinne SQL Azureen. Eli
lopetetaan se tavallaan se, ei tehdä turhaa riippuvuutta sieltä pilvestä sinne on-premises-puolelle, vaan jälleen kerran tehdään siitä pilvestä se välivarasto. Aggregoidaan sinne se olennainen data, millä ikinä aikaviiveellä sieltä on-premises-puolelta, ja sitten siellä pilven puolelta tavallaan otetaan yhteyttä sinne SQL Azureen, jolloin se yhteys ja se logiikka on kaikki itse asiassa siellä pilven puolella. No niin kuin arkkitehtuuri mielessä huomattavasti parempi malli kuin saada se riippuvuus koko sen verkkolatenssin yli on-premises puolella. Tokihan toi aiheuttaa sitä keskustelua helposti, että no mutta entäs kun aikaisemmin on sanottu, että data pitäisi olla vain yhdessä paikassa ja mitäs tämä datareplikointi ja tämmöiset muut asiat. Että siinä tulee, meillä on latenssi kautta saavutettavuus versus sitten tällaiset prosessit, mitä meidän pitää siellä tietokantapäässä tehdä. On niin kuin asioita, mitä pitää ottaa harkintaan siinä vaiheessa, kun tällaisia ruvetaan toteuttamaan. Asiat eivät ole aina niin yksinkertaisia. Ei. Kyllä. Aina on paljon asioita, mitkä ei ihan sormia napsauttamalla tietysti aina onnistu. Ja nämäkin asiat, näitä slideja on hirveän helppo piirtää, mutta se, että kuinka helposti saadaan nämä asiat sitten pyörimään, niin se on sitten aina kestää hieman aikaa. Ja tietysti asioita kannattaa, niin kuin ollaan monta kertaa mainittu 2 päivän aikana, että mieluummin tehdään proof of conceptia ja pilotointia ennen kuin sitoudutaan sitten tiettyihin arkkitehtuureihin. Mutta täälläkin on varmasti hyviä partnereita paikalla, jotka samannäköisiä malleja on jo aikaisemmin ottaneet käyttöön. Hyvä. Me ruvetaan aikataulullisesti itse asiassa osumaan aika pitkälti tuonne tunnin aikatauluun, joten eikö me ruveta ottamaan tätä yhteen ja otetaan kysymyksiä sitten sen jälkeen tarpeen vaatiessa, kuinka paljon tästä sitten arkkitehtuuriasioista tulee mieleen. Tämä oli vähän tällainen geneerisempi arkkitehtuureita ja hybridiasioita läpikäyvä asia. Me käytiin ne out-of-the-box-mallit SharePoint 2013, eli meillä on siellä sitä PCS ja hakua, jotka on out-of-the-boxina olemassa. Ne vaatii infrastruktuurisijoituksia, ne vaatii aika lailla konfigurointia, se ei ole mikään sormia näpsäyttämällä toimiva asia. Tietysti nämä on äärimmäisen hyvin dokumentoitu, ja meiltä löytyy itse asiassa äärimmäisen hyvin kuvattu step-by-step konfiguraatio näiden toteutukseen. Geneerisesti, jos mietitään Office 365 ja on-premises SharePointia, niin ihan Microsoftin, koska mekin Microsoftina ollaan enemmän menossa siihen, että me käännytään siitä tavallaan me ollaan kääntymässä siihen pilvi edellä ajatteluun, niin tämä pilvi on niin kuin toiminnallisuuksien osalta kääntymässä siihen, että se on aivan sama toiminnallisuus, mikä siellä on-premises puolella on. Meillä on tiettyjä rajoituksia vielä, mutta se siirtyminen on jatkuvasti käynnissä ja tullaan panostaa enemmän siihen pilvipalveluiden puolelle, mikä enemmän tukee sitä, että sekä asiakkaat, mutta myös kumppanit kannattaa ottaa huomioon se pilviarkkitehtuureiden mahdollisuudet ja se siinä alustana, millä voidaan sitten rakentaa näitä ratkaisuja yhdessä. Se, että missä se rauta välttämättä pyörii tai miten se pyörii, sehän voi pyöriä myös on-premises private-pilvessä, mutta että saadaan abstraktiotasot ja saadaan tämä paljon dynaamisemmaksi, kun ei rikota niitä peruskustomointisääntöjä SharePointin puolella hyvänä esimerkkinä. Ja mietitään nämä asiat tavallaan syiden kautta ja perusteiden kautta. Ja jos mietitään niitä, mitä me käytiin sessiosta läpi, niin meillä on useita eri vaihtoehtoja toteuttaa tai tehdä sovellusarkkitehtuuria ja suunnitella niitä sovelluksia. Niissä on vaihtoehtoja, kuten mainittiin, datan kopiointia, voidaan käyttää SQL Azure tietokantoja, me voidaan käyttää on-premise tietokantoja, meidän vaihtoehdot tehdä niitä sovelluksia on huomattavan paljon moninaisemmat, mutta se vaikuttaa siihen, että se arkkitehtuuri pitää miettiä ja evaluoida se arkkitehtuuri, että mitä Vesa sanoi, pilotoidaan sitä ratkaisua, onko tämä oikeasti toimiva, skaalautuuko tämä siihen, mitä me nähdään niin kuin muutaman vuoden päästä, miten sen tulisi toimia. Hyvä. Ei kai meillä muuta tähän hätään. Ensimmäinen sessio, milloin ollaan aikataulussa meidän osalta, mikä on ihan positiivista sinänsä. Kysymyksiä? Nyt olisi muuten vielä varuste.netin kortteja tarjolla. Hyvät kysymykset palkitaan. Hyvät kysymykset palkitaan. Sillä aikaa, kun porukka lämmittelee kysymyksiä, tuo yksi valmiina, niin mulla on yksi kysymys tuohon Azureen liittyen, että kuinka nopeasti näette sen, että vakioituu se, että tiettyjä työkuormia laitetaan heittämällä sinne Azuren päälle, että tulee niin kuin valmiimpia mahdollisuuksia tehdä sinne asioita joillekin SharePoint-rooleille. Nyt on tavallaan se, ehkä se Azuren hyödyntämisestä, mitä mä näen itse henkilökohtaisesti Azuren hyödyntämisessä, ehkä sen suurimmaisen, että koko pilvipalveluiden hyödyntämisessä suurimmaisen haasteen niin kuin SharePointin osalta on ehkä enemmän se, että on tavallaan paljon turvallisempaa tehdä niitä on-premises-puolen asioita. Mä voin itse tunnustaa, mä rakastan server-side-koodia, mutta siitä on tavallaan hirveän vaikea
sit muuntaa tekemään näitä asioita uudella tavalla, ja se on ehkä se jarru. Eli nyt osana sitä Microsoftin niin kun, mallia meidän pitää tuoda ihan step by step esimerkkejä, ihan how to do asioita, eli tuodaan partnereille ja kumppaneille ja asiakkaille sitten ihan siis tieto suoraan sanoen vasten kasvua, että näin se tehdään, ja näin helppoa se tekeminen itse asiassa siellä Azuressa on. Eli nyt se Azurenkin yleistyminen on tavallaan ollut just sen takia vähän haasteellista, koska se on ollut abstraktiona hirveän hankala ymmärtää, että missä ne asiat siellä oikein pyörii ja miten se pyörii ja mitä se sitten oikeasti tarkoittaa. Kuinka nopeasti? En muuten vastannut kysymykseen. Vastannut. Konsultti. Sen takia minä olen principal konsultti. Niin. Mutta joo, mä sanoisin, että tässä menee vielä sellainen vuosi, kaksi. Ja niin kuin SharePointikin osalta kustomoinnit ja nämä niin kuin historiallinen taakka tavallaan niin kuin on aika iso. Meillä on ollut äärimmäistä suurta menestystä SharePointin osalta niin kuin käyttäjissä ja asiakkaissa, ja sen takia niin kuin tässä on pientä viivettä. Mutta nyt jos me ruvetaan hiljalleen tekemään näitä asioita step by step oikeaan suuntaan, niin vuosi, kaksi ei ehkä nyt ei missään nimessä sormea näpsäyttämällä ja tänä vuonna kaikki asiat vaan muutu ihan heittämällä. Annetaan yleisökin kysymys, siellä oli jossain kysymys, ole hyvä. Se oli 2013. Voitko toistaa kysymyksen, niin saadaan tuonne videolle. Joo, eli kysymys oli siitä, että tuossa puhuttiin sitten hausta, SharePointin yhdistämisestä pilveen ja pilven yhdistämisestä on-premises puolelle, että miten se haku voidaan integroida vastakkain, että oliko 2010 vai 2013 SharePointin osalta. Ja tämä koko esitys koskettaa SharePoint 2013. Eli valitettavasti 2010 niin meillä on mallit mielestäni siellä tietyn näköisiä malleja on mahdollista. BCS:n osalta on tehdä, mutta hakuun ei muistaakseni ole aivan yksiselitteistä toteutusmallia. Sinne kyllä itse voisin keksiä aikamoisia malleja myös Azuren kautta sitten indeksoida on-premises puolta, mutta mä en ole ihan varma, että sinne halutaan mennä. Eli turhat kustomoinnit aina pois. Mutta 2013. Joo. Eli kysymys on Office 365 ja sitten jos on hybrid-malleissa on-premises lisenssiteknisiä, eli miten se tulee se pilvi Office 365 e-kallien ja muiden kautta. Ja suoraan sanoen meillä Microsoftin konsulteilla on yksi ensimmäinen sääntö, mikä meille opetetaan, on se, että älä ikinä kommentoi lisenssiasioita. Joten annetaan Harrin sanoa ne, koska mä en ymmärrä meidän lisenssiasioista yhtään mitään. 7 vuotta talossa ja mä oon onnistunut välttämään sen. Tehdään sille asialle jotain ja otetaan joku lisenssiodisetti sulle ensi vuonna. Ei, mä oon tekninen. Toi on hyvä kysymys ja kiinnostavin dokumentti iltapäivällä tutustua on PUR, eli Microsoftin Product Use Rights, löytyy meidän volyymilisensointisivulta. Ja siellä on mainittu SharePointin osalta ihan taulukkomuodossa sitä keskellä dokumentti, Control F ja SharePoint, niin siellä löytyy se, että sä voit käyttää niin sanottuna kallilisenssinä joko standard-kalli ja enterprise-kalli riippuen työkuormasta ja vastaavasti SharePoint Online Plan 1, Plan 2 suomeksi palvelupaketti. Ja nyt Office 365 tuotepäällikkö hattu päässä, osta aina pilvestä, toteuta miten haluat, eli voit käyttää sitä samaa käyttöoikeutta siihen Office 365 ja siihen paikalliseen ympäristöön. However, amerikkalaiset sanoo, sä tarvitset ne palvelilliset, jos haluat jotain tehdä paikallisesti. Niin ja siis sä et halua palvelinta paikallisesti, vaan palvelimia, koska me haluamme, että se on high available. Haluaisi se vastata lisensointikysymykseen? Joo. Taas tekniseltä näkökulmalta sen, että jos yksi purkki menee alas, niin emme halua, että koko palvelu on sitten saman tien nurin. Sanoin palvelin lisenssi sitten. Kyllä. Joo. Minuutti aikaa näytetään meille takaa, ja siellä käsi nousee kysymyksessäkin kyltin vieressä, niin ole hyvä. Onko Suomessa hyviä esimerkkejä tällaisista hybridiratkaisuista tässä vaiheessa? Kysymys on, että onko Suomessa hyviä esimerkkejä hybridiratkaisuista. Nyt me ollaan Office 365 osalta, niin me ollaan 1 viikko takana virallisesta julkaisusta, ja itse asiassa noista piloteista mä en ainakaan itse en ole kuullut, että Suomessa oltaisiin pilotoitu tappio-ohjelmien kautta. Voin olla väärässä, meillä on kumppaneitakin varmasti aika paljon yleisössä, jos joku on tällaisen nähnyt. Mutta tiedän kyllä maailmalla ja ollaan ihan pilotoitu sitä niin kuin tavallaan teknisessä mielessä myös, että se homma toimii osana noita koulutuksia. Mutta ja sen tiedän tutuista asiakkaista itse, että
en tiedä kuinka paljon se on sitä duunia tehty, mutta tällaisia helppoja juttuja on tehty paljon, että on vanha, tai pitkään ollut SharePoint on-premises käytössä, niin on tehty tällaisia kevyitä extranettejä aika aikaisin Office 365 edellisen version Niin, siis aikaa. Tämän tyyppisiä juttuja, kyllä. mutta se, että kuinka paljon niissä on tehty sitten muita asioita ja kuinka ulkoisia käyttäjiä hanskattu, että onko menty oikeasti hybridimaailmaan. Ja jos mietitään taas 2010-maailmaa ja ylipäätään tällaisia hybridimaailmaa, että on on-premise ja Office 365, niin näitähän on paljon. Miten se sitten tavallaan se integrointi siinä välillä on tehty ja miten se sitten toimii, niin onko se ollut Office 365 dedicated vai standard, niin niissä on ollut paljon eroja. Tavallaan käyttöön mä itse mietin tätä, että kysymykseen sanoin, että en tiedä, että onko monta tehty, niin enemmän tätä haku- ja BCS juuri, miten se tässä meidän slideilla oli toteutettu. Mutta ilman muuta niin hybridikäyttöönottoja on itse asiassa aika paljon. Että on haluttu, että pieni osa kollaboraatiosaiteesta on on-premise-puolella. Toimitusjohtaja ei halua sitä dataa sinne pilveen, joten hänelle tuodaan se on-premise-puolelle, mutta sitten tavallaan muu henkilökunta käyttää enemmän pilvipalveluita ja sitten kuitenkin tällainen seamless siirtyminen sen loppukäyttäjän näkökulmasta näiden kahden välillä, sehän on se, mitä siinä kuitenkin aina pitää haastaa. Ja missä sun oma SkyDrive Pro on tällä hetkellä? Mun oma SkyDrive Pro on itse asiassa pilvessä, joo, kyllä. Eli 90 000 käyttäjää heitettiin aika vikkelästi sinne. Meillä loppuu aika tässä. Tuossa oli, muistaakseni Olli taisi pitää tänään hyvä esityksen, siitä oli niinku valmiiksi täytetty palautelomake. Oli 5 semmoista keltaista tähteisiä. Jos haluatte nähdä herroja jatkossakin tilaisuuksissa, niin antakaa hyvät palaukset. Ja tässä on pieni tauko, sen jälkeen katsotaan työkulut, ne on katsottu 2 päivässä SharePoint aika kattavasti. Mutta kiitos minun puolestani molemmille kavereille. Kiitos.